No niin, ja tervetuloa uuden pelivideon pariin. Ja tänään on me kuvaamme Honor 10. Pitää välillä. Tämä sanoi vitoon musiikit. Helvettiin. Te voitte laittaa mulle kommentteja, että mitä mun pitäisi tehdä täällä. Ja et tahtoisit sitten te, että mä alan kuvaamaan tuolla koneella GTA San Andreas vai mitä mä oikein kuvaan? En nyt helvettiin perkele. Oho. Niin, mulla oli ajatuksena, jos on tehtävä yksi tehtävä ja sitten mä alankin kuvaa siis edi toimaa vittu. Anteeksi. Mä en oo muuten pitkään aikaan tehnyt kännykkäpelivideo, mutta tää on aika vaikeeta. Tumppau. No ui saatana. Mitä mieltä te ootte, että pitäisikö mun hankkia ohjain tähän peliin, jos mä saisin ohjaimen toimiin tähän ja näin, niin olisi ehkä vähän parempi pelata.
No tuli. Tulihan tästä 6 minuuttia. Ja laittakaa kommentteihin tosiaan, että niin. Ja näin. Mut tosiaan. Taitaa tää video olla tässä, joten en nähdä ensi kerralla ja näin, ja outro jälkeen on pieni videon pätkä vielä, että näin. Mut nähdään ensi kerralla, se on tältä erää, moi moi. Moi. Mitä sä pidit tästä videosta? Ja nyt sun pitää laittaa kommentteihin jotain, mikä kiinnostais mua, että alanko mä tekemään tätä kyseistä peliä enemmän vai en. Ja laita myöskin kommentteihin, että mistä pelistä mä voisin tehdä pelivideoa. Ja niin, ja tykätkää videosta, jos pidätte ja näin, niin. Ja tilatkaa kanava myöskin, niin ette missä näitä hienoja juttuja, mitä mä teen, ja se olisi huomenna livestreamin aika. Jälleen, että katsellaan huomenna 22.2.2020, joten heipä hei ja kiitti, että katsot oikeesti ton video. Kello on vittu 3 yöllä melkein. Ja mä teen videota. Mitä vittua. Joo. Hyvää työtä. Tak.